Tervetuloa uuteen Pokemon Go Battle-videoon. Tänään me pelaan Great Leaguea random-tiimeillä. Eli mulla ei ole täällä tiimiä tehtynä, vaan me mennään sillä, mitä peli ehdottaa. Tällaista pelaamistapaa kutsutaan myös nimellä Autoract. Mä tuun kuitenkin katsomaan noita tiimejä, mitä tää peli antaa, ja valitsemaan niistä sellaisen, missä on pelkästään Pokemoneja, jotka mä oon tehnyt Great Leaguea varten. Että jos sieltä tulee joku 1300 CP selebi, niin mä en valitse sitä tiimiä. Katsotaan monta voittoa mä onnistun saamaan näin. Lähdetään ensimmäisen pelin pariin ja katsotaan mikä tiimi saadaan. No niin, painetaan tästä Great League ja me saadaan... Tässä on 2 Charmipokea ja 1 Machampi. Katsotaan tuleeko tästä yhtään mitään. Charmi on kuitenkin ihan hyvä, että meidän pitäisi ehkä saada jotain tehtyä. Ja sit Machampin pitäisi hoitaa loppuun. Katsotaan. Nyt mä menin ekalla tiimillä, mitä tätä ehdottiin, koska se oli nyt ihan tarpeeksi hyvä. Okei, Victini heti tosi huono liidi. Paitsi jos silloin... Okei, se vaihto pois. Me voidaan vaihtaa meidän toiseen charmipokeen. Tää tekee enemmän damagea tohon. Onpa kiva saada Medicham näin nopea alas. Ne yleensä kestää niin paljon. Sieltä tulee joku isku. Okei, Psychic. No, kunhan ei tiputa meidän defensea, voikohan se edes? Mä en oo varma, mutta ehkä se voi. Sieltä tulee Celebi kun Victini takaisin. Mä voin käyttää Shadow Ballin, siihen me saadaan siltä yksi shieldi. Jos ei se shieldaa, niin sehän kuolee sitten tähän tietenkin. Ja meidän Leopardihan pärjää tälle hyvin, joten meillä ei pitäisi olla mitään hätää. Okei, se käytti shieldin, hyvä näin. Haluaisiko se käyttää myös iskun? Ei vissiin. Meidän on varmaan pakko käyttää sit shieldia ekaan. Hyvä, mä sain yhden charmin tuohon väliin. Tää on kanssa tosi hyvä charmissa, kun niitä saa joka kohtaa vedettyä. Pekreate, joo, sen defense tippuu. Saadaan siihenkin väliin charmi, sen pitäisi olla nyt jo kuollut. Kestääkö Leopard yhden iskun? Pekreate, ei kestä. Ja viikana sillä on Atsumaril. Mä väitän, että me on hävityttää, jos tolla on Playoff. Mä en tiedä, miksi mä käytin Rockslidin suoraan. No, katsotaas mitä käy. Okei, se käytti Shieldin tietenkin. Jos sieltä tulee Playoff, me varmaan kuollaan siihen ja hävitään tää eka peli. Ja sieltä tulee Playoff ja sinne menee meidän matchen. Mä valitsen seuraavaan vähän paremman tiimin. No niin, katsotaan mikä on meidän eka tiimi. Joo, tällä me ei lähdetä. Toinen tiimi on itse asiassa ihan hyvä. Me lähdetään tällä testaamaan. Mä en tiedä onko toi Fioricutter vai Voltswitch toi meidän Galvantua. Koska mä oon molemmilla iskuilla sitä käyttänyt, riippuen missä kapissa pelaa. Sitten Wigglytuff, se on nykyään tosi hyvä taas. Se on saanut uusia erikoisiskuja, jotka lataa paljon nopeammin kuin sen edelliset. Joten se ehkä saa iskuja, vaikka sillä on charm. Ja sitten Vileplume on vaan Razor Leaf Pokemon. Katsotaan mitä tästä tulee. Tää on ainakin tosi huono liidi. Mä tajusin just, että meillä ei ole mitään tätä vastaan. Tää oli vähän niinku tässä jo. Tää saattaa olla tosi huono idea lähteä näin. Mä oon tosiaan pelannut nyt vähän battleja itekin. Ja en oo voittanut läheskään niin paljon kuin aikaisemmin, joten meidän winrate on aika huono. Tai siis se on ihan hyvä, mutta se on huonompi kuin aikaisemmin. Sieltä Icy Wind. Ja se käyttää shieldin. Attack tippu hyvä. Se taitaa olla pakollinen attack droppi. Joo, sieltä tulee disarming voice. Meillä on kans disarming voice. Mutta Icy Wind on parempi. Okei, se käytti molemmat iskut. Siis se käytti vielä iskun tähän, joten meidän pitää saattaa jollain muulla alas. Tää on kyllä tosi paha oikeesti. Joo, tää on ehkä huonoin idea lähteä pelaamaan random tiimeillä. Me kestetään toi kyllä ihan hyvin, mitä sieltä tulee. Okei, Ninetales. Sieltä olisi voinut tulla joku huonompikin. Saadaanko slurkepumppi? Saadaan. Sen on pakko käyttää sieltä, koska toi kuolee muuten. Meillä on tässä ehkä vielä mahdollisuus. Mä säästän ton kolmanneksi. Oi se! Noniin! Okei, sieltä toi Shadow Machamp, toi on kyllä paha. Koska se voi käyttää ihan Rockslidea, me varmaan kuolee. Tää on Fioricutter. Nonni. Voltswitch olisi ollut niin paljon parempi. Crosschop, eikö sillä ole Tiputetaan se attackia. Mä en usko, että me voidaan mitenkään voittaa tätä enää, kun meillä on väärä normi-isku tällä. Ja discharge olisi muuta varmaan myös tarvittu. Sieltä. Ja se käyttää toisen iskun. Joo. Ei ollut hyvä tiimi, koska ei voitettu. No, mennään seuraavaan peliin ja katsotaan, mikä tiimi saadaan siihen. Ja seuraava tiimi on... Ei ainakaan tämä. Tossa on... Siis
Mä en ymmärrä, miksi tää peli ehdottaa jotain 1400 CP Golbattia, kun mulla on siellä varmaan 100 Pokemonia, jotka olisi niinku parempia. Okei, meillä on seuraava tiimi. Mä en tiedä, mitä tästä tulee. Raitsu, Venusaur, Mew. Kokeillaan. Tää on kyllä ihan hauska pelaa tälle, niin tulee käytettyä näitä erilaisia Pokemoneja, mitä mä oon tänne tehnyt, koska näitähän riittää mulla. Sieltä Raitsu ja sieltä toi Talonflame, tosi hyvä liidi. Mä en tiedä, onko tää Voltswitch vai Thundershock, tää meidän Raitsu. Okei, se on Voltswitch. Täällä ei ole Thunderpunchia, joten me ei voida beittaa sillä. Toi tekee meihin enemmän damagea, kun me tehdään siihen. Kiva. Mä en ala beittaaleen, eiku siis mun on pakko käyttää vaan Crasknottia, koska me tiputetaan muuten defensejä. Mut tää on vähän huono peitti, kun tää ei tee mitään damagea tohon varmaan. Mut ehkä se käyttää sieltä. Jes, me saatiin sieltä. Noni, nyt. Hyvä Raichu. Ei, ja me kuoltiin silleen. Tää ei oo hyvä. Mun olisi pitänyt varmaan vaan koittaa käyttää isku. Mä en tiedä, oisko se ehtinyt. Fly, okei. Okay. Se ei tehnyt meidän Mewhun mitään damagea. Jos meidän Mew pärjää tän seuraavalle Pokemonille, joka on Vigor. Okei, okay, se ei tee paljon meihinkään, et ihan sama. Käyttäisikö Shieldin, niin mä voisin käyttää sit seuraavaksi vaan Wild Chargen. Noni. Ei käyttänyt Shieldin, siinä on muuten hieno hattu. Kestetäänköhän me monta bodyslämmiä? Kyllä me aika hyvin täydytään kestää. Ei kun sieltä on ihan Rock Slide. No ei kestetä kuin kaksi. Tai siis toisesta varmaan jo kuolee, ei tää ei oo kyllä hyvä. Mew oli joskus tosi hyvä, mut ei näköjään enää. Ja Flame Charge, mä en tiedä, mulla on varmaan väärä settikin tällä. Noni. Se oli varmaan siinä tää peli, ellei silloin vikana joku Crash-tyyppi, koska toi kuolee kyllä yhteen, siis Water-tyyppi, koska toi kuolee yhteen Frenzy Planttiin, niin sit jos me saatais vaan sen vikaan pokeen joku yksi isku, niin se kuolis, mutta sieltä tulee isku, tää ei oo hyvä. Mikä siellä on vikana? Me kestetään Body Slam. Okei, me saatiin vähän farmattua. Venusaur on hyvä Pokemon, mä luotan, että me voitetaan tää. Sieltä tulee nyt joku Water-tyyppi. Viskassi, eikö niin? Mä arvasin tätä täysin. Yes, hei, eka voitto. Venusaur oli ihan täydellinen tähän. Sieltä, random tiimeillä voi voittaa, kun arvaa oikein, että sieltä ei Viskas. Sitten mennään katsomaan, mikä on meidän seuraava tiimi ja seuraava peli. Okei, meillä on seuraava tiimi. Typhlosion, Primarina, silloin varmaankin Charm. Ja tommonen, mikä toi nyt onkaan, Zapdos. Zapdos on joskus ollut tosi hyvä, mutta se on niin heikko, että se ei sitten ole enää kovin hyvä, kun se ei kestä mitään. Toi Primarina voi olla vähän huono, mutta se olisi kyllä hyvä tähän liidiin, mutta kun se on meillä toisena. Oi ei. Mun on pakko vaihtaa, mä en voi vaihtaa sen Primarinaan, kun se vaihtaa muuten vaan johonkin, mikä pärjää sille. Ei, no. Siis tästäkin on muuten siis tuurista kyse, koska siis me saatiin taas huono liidi. Katsotaas, miten me tehdään Rillbackillä. Tämähän lataa tosi nopeeta, että Zapdos, että on siinä mielessä tosi hyvä. Okei, se Shieldas ekan. Me käytetään Thunderboltti toisena. Tällä voisi olla myös Thunder. Se on kans hyvä. Ja sieltä Thunderbolttia, ja se ei sieltä ja se ottaa hyvin damagea. Mutta meidän on nyt pakko mennä Primarinalla. Me jouduttiin niinku käyttäen koko tiimi, että me saatiin tän yksi alttari alas ja molemmat sieltit. Ei näin. Mutta se vaihto ei vaihtanut, kun se laittoi kentälle vaan seuraavaksi Dioxyksen. Me tehdään muuten tosi hyvin damagea. Jos tuolla on Thunderbolt, niin me kuollaan nyt siihen, että se ei ole hyvä. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Ja se on Thunderbolt, mä en jaksa. Voi ei. Pystytäänkö me voittamaan Typhlosionilla tää? Mä en usko, että se on mahdollista. Okei, Blastburnia? Ei. No, se oli siinä jo. Siis tosi huono tuuri vaan, koska tää oli taas huono liidi. Joo. Mä taidan ottaa nyt enemmän kuin 5 peliä, koska meillä on vasta 2 voittoa. Ei kun 1 voitto. Tää on nyt jo meidän vika. Okei, tässä on nyt 3 hyvää Pokemonia. Katsotaan, miten tällä pärjätään. Tosiaan Marowakki, mulla oli siinä tosi huono toi Marowakki. Mä en ole varma, mikä sen IV nyt oli, mutta se oli huono. Tai IV-ränkki siis. No niin, sieltä Marowakkia ja miten voi tulla taas huono liidi? Ei ihan oikeesti. Mun on pakko vaihtaa heti. Ei tästä tule yhtään mitään, eikä tääkään muuten pärjää. Ei. Siis tää on oikeesti liidistä kiinni tää peli. Sieltä Weatherballi. Meidän pitää käyttää varmaan toinenkin.
ja pakko sieltota. Toi olisi voinut varmaan käyttää vaan Weatherballi siihen Marowakkiin, niin ei siitä olisi ollut mitään hyötyä. Siis tää on taas just se Pokemon, mitä me ei haluttu nähdä tällä tiimillä. Ei. Sano, että mä saan nyt... No mä sieltään. Nyt meidän on pakko voittaa tää Pelipper ja toivoo, että silloin tokana joku Pokemon, mikä me voi... Miksi Pelipper on näin hyvä? Ja miksi ei mulla ole Pelipperi käytössä? Kestä. Sit käytä isku. Yes! Noni, nyt. Sano, että se kuolee tähän, niin meillä on mahdollisuus voittaa. Noni. Se ei kuollut tohon. Nyt äkkiä Toxicroak. Hyvä. Okei, meillä on nyt Toxicroak kentällä, joka tekee damagea melkein mihin vaan. Mikä tulee? Okei. Se ei ole Psychic-tyyppi, mitä pelkäsin. Me pärjätään tällä. Tai itse asiassa mun kannattaisi varmaan vaihtaa tohon Marowakkiin. Koska me tehdään sillä normi-iskulla damagea. Ja nyt se varmaan käytti jonkun iskun, tai varmaan, siis johon se käytti jonkun iskun. Mutta me otetaan se hyvin tällä vastaan. Ui, se on vielä Axisor, yes. Sieltä tulee Lanturn. Paljonkohan Boneclap tekee? Sillä on muuten väärä isku tolla. Miksi sillä on kaksi sähkötyyppiä? Boneclap ei tee mitään. Kokeillaan Shadowbonea. Hyvä, me ehdittiin ladata se ensin. Tää peli lagaa ihan hirveesti taas. Mutta sille ei voi mitään. Shadowbone nyt tekee ihan hyvin. Me saadaan counterilla toi alas. Ja me voidaan heittää uusi mudbombi vaan siihen vikaan. Se sai yhden ladattua, toi ei oo kiva. Miksi toi lataa noin nopeasti Chargebeamilläkin? No joo, kai sekin lataa nopeasti, se on vaan hidas isku. Kestä? Tää ei oo hyvä. Nyt äkkiä, kuoleeko toi? Ei näin. Me voitettiin yksi. Mä nyt tuhoan tän mun winrate, mut aivan sama. Ei tällä oo mitään väliä. Siinä on mun tämänhetkinen winrate. Mennään pelaamaan vielä toiset viisi. Okei, nyt tosi riskitiimi. Melmetal, Deoxys ja Houndoom Shadow. Tässä ei ole oikeasti mitään väliä, mitä pokemoneja mulla on, koska tää on ihan täysin tuurista kiinni. Nyt jos vastustajalla on ekan joku flying-tyyppi, niin me varmaan voitetaan. Jos silloin joku fire tai steel. Farigiraf, ei ku mikään Girafarig. Miksi? No hei, tää on kyllä hyvä liidi. Meillä on nyt mahdollisuus. Mä en tiedä yhtään mitä Girafarig oppii, niin parempi vaan shieldaa. Sieltä tulee Psychic Fangs. Meidän defense kai tippuu, mutta sitten vaan Rock Slidea. Me saadaan sieltä toivottavasti shieldi pois, eikö? Joo, haluaisiko se käyttää toisen? Laitetaan tosta vähän lisää Rock Slidea. Ja näin. Ja se ei käyttää shieldin. Ei käyttänyt shieldia, okei. Me heitä saadaan vielä kolmas. Minkähän verran me otetaan damagea? Nyt mennään riskillä, koska mä haluan säästää sieldin. Okei, me kestetään Psychic Fangs. Ei enää, tosin. Sieltä vähän Rock Slidea. Okei, me saatiin Girafarig alas. Sieltä tulee joku Swampert, okei. Deoxys pärjää Swampertille, tällä on Rock Slide. Se ei ole kyllä hyvä. Mulla ei ole kahta iskua tällä Deoxyksella, joka on ehkä vähän huono juttu. Hydrocannon. Okei, me varmaan hävittiin tää, mutta eihän mä saa tätä Swamperttia alas mitenkään. Mit? Siis kun toi lataa niin nopee. Oi ei. Ja Hydrocannon... Itse asiassa me kestetään niitä kaksi. Mut en mä usko, että mä mitenkään eihän tekee damagea tarpeeksi, niin kun se saa sen toisen ja sit pari normi-iskuta jotain, mitä se nyt tarviikaan, että mä häviin. Nyt jos mä kestän tämän, niin mä saan ehkä ton yhden Rock Slidein vielä. Onko sillä vielä shieldi muuten? On. Se ei iskeny heti. Mitä kävi? Saanko mä sittenkin tästä voiton? Noniin. Okei. Nyt. Silloin vielä shieldi. Me ei tehdä iskuilla muutenkaan mitään. Me tehdään vaan normi-iskulla damagea. Ice Mid, se vähentää meidän attackia. Ja tappaa muuten kahdesta, vaikka se on not very effective. Toi ei ole yhtään hyvä. Saanko mä käytettyä? En. Tää oli tässä. Ja toinen Ice Wind, me saadaan Flamethrower käytettyä, mutta silloin se shieldi, niin tällä ei ole mitään väliä. Ja sieltä Deoxys toi vielä kentälle. Mä en saanut iskeä. Eipä sillä väliä. Me hävittiin kuitenkin. Mennään katsoa, mikä me seuraava tiimi.
Hei, tää on muuten ihan hyvä tiimi. Sableye, mikä ton Pokemonin nimi on. Serpidor ja Froslass. Katsotaan, mikä sieltä tulee. Sieltä tulee Granbull. Miten? Tää on niinku huonoin liidi, mikä voi olla. Ainut Pokemoni, mille Sableye ei tyyliin pärjää. Ihan oikeesti. Ja sieltä tulee Altaria, ja mä oon hävitty tää jo. Mä voin liivaa. Kun meidän Serpidor kuolee tohon, sitten tarvitaan vielä Froslass, me saadaan toi alas. Okei, nyt taas vähän riskitiimi. Nää ei tuu kestämään mitään nää Pokemonit. Mutta jos me saadaan iskuja käytettyä, niin me voitetaan. Ja Stunfisk on ihan hyvä poistamaan shieldia vastustajalta. Meidän pitää vaan peittää ja ratkoikea. Ja toivoa nyt sitä hyvää liidiä, koska siis se on siitä kiinni jälleen kerran, niin kuin äsken nähtiin. Vigoroth, tää on taas huonoin mahdollinen. Siis ihan oikeesti. Miten? Voidaan vaihtaa meidän Blaziken. Tää ei ole niin huono tilanne vielä, ei kun enää, en mä tiedä. Blazekickia me saadaan ehkä sieltä, tuskin. Paljon Blazekick tekee. Ei paljon mitään. Se käyttää Arjaleissin, meidän on pakko sieltää. Me ei saatu sit vielä sieltiä. Sieltä sitten toinen Blazekick. Hyvä. Sitten varmaan counterilla toi alas, jos ei se tätä sieltää. Se sieltäs, okei, okay, no. Ehkä siitä on hyötyä. Meidän on pakko vaan käyttää sieldit, koska ei meidän Blaziken kestä mitään. Arjaleis, joo. Miten nopeasti se saa muuten seuraava? Ei. Miten? Ja sieltä tulee Arjaleis, joka ei tapa. Mut ei. Me on hävitty tääkin jo. Mun on turha pelata tätä loppuun. Okei, nyt on varmaan paras tiimi tähän mennessä. Togedemaru, Umbreon ja Pidgeot, jolla on Gust. Katsotaan, miten tää menee. Gust Pidgeot on kyllä huonompi kuin Wing Attack Pidgeot, mutta me nyt mennään sillä, kun se sieltä tuli. Mä en tiedä, miten tää peli taas ehdotti mulle joku 3 kertaa ainakin niitä 1300 CP:siä. Toi ei toimi yhtään toi systeemi. Ainakaan se ei toimi loogisesti. Mä en tiedä, onko tää nyt hyvä, mutta me tehdään ainakin damagea. Meidän on pakko sieltä sieltä toi Ice Punch. Jos ei, niin mitä? Night Slash! Okei, okay, no. Oli se hyvä sieltä. Sieltä tää on nyt toinenkin vielä. Pidgeot on meidän paras Pokemon tässä tiimissä. Ehkä, ei oo. En mä tiedä. Mut me tarvitaan Attack Droppi seuraavalle Pokemonille, se on selvä. Elikkä Feather Dance tästä, kai se oli tällä puolella. Mä voin, joo, noin, Feather Dance. Mikäköhän sillä on vikana? Meidän on pakko mennä Togedemarulla tätä vastaan, koska toi toinen ei pärjää tälle. Mä voin tiputtaa tätä attackia vielä toisen kerran. Tai sit mä olisin voinut säästää tämän Feather Dancen. No. Annan sen nyt finisha tämän. Meillä ei kyllä ole sieltä, että se on vähän huono. Mutta ton attacki on tiputettu. Okei, Lickitung. Tää on vielä mahdollinen. Paitsi Carbink varmaan tappaa ton Togedemarun, koska sillä on niin monta iskua. Paitsi, että mitä sillä on, niin me varmaan resistataan se. Katsotaan. Me tarvitaan joku 4 tai 5 Foul Playta tähän, koska sillä on vielä molemmat shieldit, joten sekään ei ole hyvä. Nyt kestetään tää Body Slammi. Vai käyttääkö se Power Whippiä? Mä en usko. Joo. Ja sitten sieltä käytetään meidän toinen Foul Play. Se ei ole vieläkään käyttänyt shieldiä. Ei. Me hävitään tää ihan vaan sen takia, kun toi ei käytä niitä sieltäjä. Koska me ei varmaan pystytä Togedemarulla beittailemaan yhtään. Katsotaan, mitä se käyttää tähän. Sieltä Foul Play. Okei, se ei käyttänyt sieltäjä vieläkään. Voidaan vaihtaa tähän ja käyttää Felstinger heti. Nyt toivotaan, että se luulee, että tää on Wildcharge. Muuten me hävitään tää, jos ei se nyt käytä sieltäjä. Tästä ei tule yhtään mitään. Mutta tää oli taas huono liidi. Tai ei ole iso. No, oli tää huono liidi. Ja nyt käytän vielä iskuja ja katsotaan mitä se tekee. Felstinger se sieltää. Mutta kun ei me voiteta tätä enää millään. Ja on ihan sama. Seuraava tiimi on Shiftry, Tentacruel ja Skarmory. Katsotaan mitä tästäkin tulee. Mä tiedän, että Shiftry on ainakin hyvä ottamaan shieldejä pois vastustajilta, mutta mä joudun käyttää siihen varmaan omatkin, että se ei ole hyvä. Tää on ehkä hyvä liidi, mä en ole varma mitä meidän iskut on.
Meillä on kuitenkin Leaf Blade, että me tehdään tuohon superia. Mutta toi tappaa meidät varmaan yhdestä millä vaan. Et siinä on vähän semmonen ongelma. Mutta me käytetään nyt Leaf Bladea ja katsotaan mitä tapahtuu. Jos se vaihtaa, niin se oikeasti vaihtuu. Oi ei. Tää ei oo hyvä. Koska nyt me joudutaan käyttämään sieli tähänkin. Me ois muuten saatu Tentacruelillakin toi alas toi Atsumarilla. No niin, tiputetaan sen defenset. Sen jälkeen sitten ehkä... Voinko mä käyttää... Ei, se ei oikeesti käyttänyt shieldia. Miksi ei kukaan shieldaa enää? En näitä voi voittaa, jos ei vastustaa shieldaa. Voisin pelaa pelkällä charmilla, niin ei tarvitsisi ihmetä noita shieldeja. Katsotaan käyttääkö se nyt shieldin. Jos ei, niin me saadaan se alas. Mutta sitten en tiedä, saadaanko me mitään muuta Atsumarille. Sen on varmaan pakko käyttää muuten isku. Me saadaan sieltä ehkä yksi shieldi tällä. Joo, tai ainakin sen defense saadaan tippumaan. Saako meidän shifteri tarpeeksi iskuja ennen kuin toi tappaa sen? Se ei käyttänyt iskua. Meidän on pakko mennä Skarmorilla. Koska se voi kestää ton iskun. Nyt meidän pitää vaihtaa shifteriin heti. Jaa, shifteri kentälle ja Leaf Bladea. Nyt jos ei se sieltä, niin toi kuolee, mut mikä sillä on vikana? Okei, se sieltä, mut meillä on toinen. Nyt, 2-1. Mikä sillä on vikana? Jos sillä on tulityyppi, me hävitään, mut sillä oli jo tulityyppi, niin mä en usko, että sillä on toinen. Sillä on Sandslash. Paljon tekee Foulplay. Tää näyttää vielä ainakin ihan hyvältä, mut mä en tiedä miten... Paljon meillä oli HP? On meillä vielä HP tässä Skarmorillakin. Jos me saadaan tällä toinen, niin me voitetaan tällä jo. Toi lataa muuten tosi nopeasti. Ice Punch, me kuollaan siihen ihan helposti. Toi kuolee kyllä Skyattackin. Ja se sai iskun ensin. Jos me kestetään tää, niin me varmaan voitetaan. Jos me kuollaan, niin sitten me jotenkin hävitään. Rillrun. No se me kestetään. Ja sieltä meidän toinen voitto tänään. Ja tää on mikä? 9. matsi? Ei näin. Ah, se oli meidän 10. matsi. No, GG. Tän videon opetus on se, että suunnitelkaa teidän tiimi, vaikka sille ei oikeasti mitään väliä. Mä en usko, että mä olisin voittanut edes hyvällä tiimillä näitä. Koska kun tulee huono liidi, niin sit sä häviät. Eli toisin sanoen tän videon opetus on, että älkää pelatko Great Leaguea tai ylipäätään koko GBL:ää, koska se on niin huijausta. Käykää jälleen kerran katsomassa se mun video, missä mä selitän, mikä tässä pelissä on pielessä, niin ymmärrätte, miksi tänäänkään tästä ei tullut mitään. Siihen on varmaan linkki tässä videon lopussa, ja me nähdään ensi videossa. Hei hei!